taulu sitten. Ja kakkoseen. Niin, jokaisella on oma taulu. Miksi Nikolla on kakkostaulu? No kun ykkösessä on kohdistuslaivaksi tehty. Kuten mä sanoin. Joo. Monta kutia? 10. Joo. Ei se, kato kun ei siinä ole rekyyliä. Niin ja kato toi kompensaattori, niin se pitää se painaa kruutikaasullasta takaisin. Joka tosiaan ottaa 10%. Niin. Tää paukkuu paljon kovemmin kuin kiinalaiset. Se paukkuu jopa kovemmin kuin kiinalainen rynky, johtuen siitä kiinalaisen rynky on pienempi paino. Ja sä voit kokeilla tähän seisoo. Se alkaa sua vanhalta tekijältä. Kohta te saatte hirveänlihaa. Niin kuin joku tulos järven yli tai niityn yli porukkaa. Katso, että se suurilla aattamia mennä se tähtää, se on johonkin kohtaan ketjuun. Se on tyli. Niitä oli 5. Kuunteleks? Joo. Kampi ylös. Joo. Ja vedät taas. Ja nyt laitetaan lipas. Noin. Nyt työnnät sen tasaisesti eteenpäin. Ja kampi alas. Nyt se on vireessä ja se on patruuna sisällä. Ei muuta kuin 4. Ja kun tässä on vähän isompi paikka, toi suja. Juumettu! Ei muuta kuin lisää, niin se on 9 lisää. Mun korvat soi. 9 jäljellä, anna mennä! Eikö sulla tulpat No kunnolla? on ne siis silleen ihan kunnolla. Ei se korviin sattunut. No okei. Mitä taulua on muita? Huomasin koiraa ensimmäisen sukuisen. Katam. Anna mennä vaan. Mähän painan. Hullun lailla liipasin. Mitä painat vai? Onko siellä... Kun pitää puristaa myös kahdesta. Tää? Tämä näin. Niin. Yhtä aikaa. Jos ollaan varma. On. Syöttöhäiriö. Mielenkiintoista. Hilset oli. Toisen kerran tänään. Elokuvaamaan edesti hienoa. Hielo. Nyt sä tyhjä. Tum. Sarjaväli. Kyllä. Hyvä asia. Oikein sille pa. Ja vauhdilla. Se on semmoinen semivauhti. Mä pidän. Älä enempää, sä amput koko Samaten polvet on pois. ihan pam. Mahtava. Kunnon olkapäät on. Se roski. Joo. Kau. Kato, nää on kaupakuulla, mutta mä lataan itse seuraava, mulla on holkit. Nää on nimittäin niin pirun kaupa. Kiinni. Meidän sihteerille ei ryttyillä! On tuo aika badasin näkö. Se tuli oikein silleen kunnon niinku... Charlie!
Varmasti pois. Kaksi on vasta kaatunut. Varmistimme päälle. Ai mä luulen, joo, okei, sori. Joo. Mä luulen, että se oli päällä. Pidä kiinni siitä. Mennä vaan. Noniin, se on tyhjä. Pidä vaan se hana taakse. Joo. Eli tosiaan. Sellaisia aikana käytetään länkkärissä tällä. Joo. Siinäks ne on? Vielä yksi. No niin. Sitten jos mä huudan ton syöttöhäiriöllä, teen mitään. Joo. Syöttöhäiriö. Sitä kannattaa vasemmalla käyttää kyllä, eli oikealla pitää aina. 10 senttiä yli, eli No niin. Ja siellä on heti häiriö. Heti kun meni jakeluun, se meni yhtään syötä. No niin, Sasi. Kaurumammun yleensä vaan 40 kiloa. Voi luo. Vähän erilainen todistaa kuin toi. Tämä pitää. Se vähän niin kuin antaa. 2 kiloa rostaa. Joo. Tässä on kuitenkin se 1008. Jälkeen jokaisella on jonkinnäköinen piste. Joo, pöpölaatikossa. Niin. Se enemmän toi painaa enemmän. Se on kohta toimiston pöytälaatikko tuommoisen. Niin. Kun toi ryppyilemään. Se voisi olla kyllä vieläkään. Hyvä! No se on isoin siluettikilpakaliberi, mitä käytetään. Tai on käytetty, ei ne nykyään uskalla ampunoilla enää, ne pelkää niin. Tuolla uskataan Heinolaankin mennä vai? Siinä on ammuttu paljon Kato, ei siinä oo. Ei se paljon oo, se nappaa vaan ton pöydän. Eikö rämä? Tota on pakko koittaa kanssa. Ei sinne kyllä vieläkään. Ihan paljon. Jos Tähtää ihan vaan keskellä taulua. Ihan keskelle. Tähtää ihan keskellä taulua, purista rauhallisesti. Tähtää vaan keskellä. Ei kohta tilaisuus ohittaa. On se päivän kova ääni siinä. Mä tiedä osuuks mikään. Siellä reikiä, se on tyhjä. Vielä on. Nyt se on tyhjä.